lähtöruhassa mun kaverin kanssa. Niin nyt mä näytän mikä mulla on ja sitten me näytetään ja sitten me otetaan. Nyt mä en kato. No niin, elikkä mulla on tämmönen ja siis mä oon mun kaverin luona, mutta mulla on tämmönen. Noniin. Mulla on tämmönen. Noniin. Noniin, voit sä tehdä nyt sillä kynsyllä tällä? Onko? Mulla saletti se taas se saippua. No, uputa sä sitä silleen niinku tälleen, raahaa sitä. Niinku tälleen. Okei. Ei tästä kuulu mitään. Okei. Noniin, voit sä tiputtaa sen näin korkealta lattialle? En mä niin noin korkealla voi, kun se on. No, suunnilleen 10 Tästä. sentin korkuudelta. Tästä. 10 sentin korkuudelta. Onko tää hyvä kohta? Joo, noniin. Noniin. Sulla on salee se saippua. No, kysy multa. No, voit sä aukistaa sen korki, jos siinä on korkki? Entäs tässä ei oo korkki? No, ei kun ei sitä. Se on huono. No, Taputa sitä silleen niinku tässä olisi nyt se, niin tälleen. okei, oota. Sulla on varmasti joku peitto. Mut mä unohdettiin kertoa mitkä meillä on. Joo, kun me näytettiin ne. Eiku ai niin. No niin, nyt veikataan mitkä on. Mä veikkaan, että sulla on se saippua puru. Mä veikkaan, että sulla on joku viltti. Okei, no niin, nyt sä voit katsoa eka mun. Toi on mun, katsoppa mikä mulla oli. No aika lähellä, eli mä voitin, kun mä olin lähimpänä. Niin. Sä et ollut yhtään lähellä. No nyt mä käyn hakemaan pana. Moi. Uusi tämmönen. Moikka!